kaikki! Tervetuloa mun YouTube-kanavaan. Mun nimi on Ajak ja tänään mä kannan taas uutta hattua. En taas jälleen kerran fyysistä, tää on sama kuin viime videossa, vaan roolia. Ensimmäisellä videolla mä esittelin itteni muun muassa vihreät arvot omaavaksi feministiksi. Ja feministi on semmonen sana, aromaailma, joka aiheuttaa aika paljon tunteita. Ja väärinymmärryksiä todella paljon myös. Ja mä haluaisin omistaa tämän videon sille feminismille. Eli aloitetaan ihan perusmääritelmällä. Olisiko haluttu tuo Wikipedian määritelmä, jos menee jotenkin näin. Feminismi on henkilö, joka uskoo sukupuolten väliseen tasa-arvoon yhteiskunnallisessa, poliittisessa ja taloudellisessa asiayhteyksissä. Mun mielestä tämä on todella hyvä määritelmä. Et henkilö, joka uskoo tasa-arvoon yhteiskunnallisessa, poliittisessa ja taloudellisessa asiayhteyksissä. No tää on saanut myös sellaista kritiikkiä, että no jos halutaan tasa-arvoa, niin miksei sitä voi kutsua vaan humanism, tai jos ajattelee tällä lailla, jos tämä arvomaailma pohjautuu näihin asioihin, niin miksei voi olla just niinku vaan ihmisoikeudet sun muuta vastaavaa. Ja ongelmissa on se, niinku kun on olemassa joku ongelma, niin se, että se pystyy ratkoa, niin se pitää nimetä myös. Ja tää kynä vaan ilmestyy tästäkin mun käteen. Se, että ongelma pystyy ratkoa, niin se pitää pystyä nimeämään. Ja ihmisten välisessä kontaktissa, kun tapahtuu epätasa-arvoa, niin se ei ole globaali. Tai jos niitä globaaleja ongelmia on, niin se on liian laaja käsite, jota pystyisi yrittääkään ratkomaan. Vaan se pitää nimetä. Kun puhutaan epäoikeudenmukaisuudesta, ihonväriin perustuvasta epäoikeudenmukaisuudesta, me kutsutaan rasismiksi. Ja kaikki tietää, mikä se ongelma ydin on, ja sitä pystyy sitten ruveta analysoimaan ja rikkomaan, kun tiedetään, mikä se ongelma on. Epätasa-arvoisuudessa ihmisten välillä ongelma ei ole globaali, vaan se on nimenomaan naisiin kohdistuva epätasa-arvoa. Sen takia nimi feminismi. Mutta se ei myöskään ole sitä varten, että sinä poissuljettaisit, vaan koska se nimi on feminismi ja puhutaan just nimenomaan naisiin kohdistuvasta epätasa-arvosta, niin miehet ei voisi olla feministejä käyttäytymättä niinku itseään vastaan. Tai olla feministiä ja käyttäytyä itseään vastaan. Se on globaali asia. Kaikkinen henkilö, joka uskoo tasa-arvoon näihin edellä mainitussa asioissa, niin voi nähdä itsensä feministiksi. Voi kutsua itseään feministiksi. Ja on feministi. No, se saa tosiaan niin kuin aika paljon negatiivista palautetta puoleensa. Feminismi. Ja yleensä kun mä saan henkilökohtaisesti jotain tyhmiä kommentteja niin kuin siitä, että no, feminismi ylipäätänsä, niin se tulee yleensä miehiltä. Ja mä näen, että syy minkä takia, ja niin, ja sit kun on esimerkiksi globaalisti sitä negatiivista suhtautumista, suorastaan aggressiivista suhtautumista feministeihin, niin se tulee yleensä miehiltä. Ja mä näen, että tää syy on siinä, että kun feminismi on sellainen aatesuunta, jonka päämääränä on se, että jonain päivänä sitä ei enää tarvita. Että ollaan pystytty tekemään niin paljon töitä, rikkomaan niitä yhteiskunnallisia rakenteita, jotka on aiheuttanut sen, että tämä aatesuunta on tarvinnut syntyä ja tarvii olla vieläkin olemassa. Niin, että kun me ollaan saatu niin paljon töitä aikaisemmin, että sitä ei enää tarvita. Ja se, että tämä tapahtuu, niin se tarkoittaa sitä, että vallitsevan yhteiskunnallisen rakenteen täytyy muuttua. Elikkä nämä etuoikeudet, jotka ei ole oikeutettuja, mitä miehet saa, vaan siinä, että ne on sattunut syntymään mieheksi, ja ne epäoikeudenmukaisuudet, mitä naiset kokee, vaan sen takia, että he ovat sattuneet syntymään naisiksi, ne ei voi jatkua enää tällä lailla. Ja luonnollisesti muutos aiheuttaa huolta ja negatiivisia tunteita, koska se on tuntematonta. Me tykätään olla tässä meidän mukavuusalueella. Ja feminismi haluaa rikkoa tätä mukavuusaluetta, ja se tarkoittaa sitä, että nämä
suorastaan lahjat, mitä me ollaan tähän mennessä annettu vuosituhat toisensa jälkeen miehille etuoikeutetut asemat, varsinkin, että ne on syntynyt miehille, niitä ei enää tapahdu. Vaan sitten kun feminismi on saavuttanut päämääränsä, niin kaikkien pitää tehdä yhtä paljon töitä, tyttöjen, poikien, naisten ja miesten pitää tehdä yhtä paljon töitä, että pääsee saavuttaa asioita, niin kuin, mitä haluaa saavuttaa. Ei tarvitse olla mitään maailmaa mullistavaa, mutta joka tapauksessa lähtökohtien pitää olla tasa-arvoiset. Kaiken kaikkiaan, jos sä oot henkilö, joka uskoo sukupuolten välisten tasa-arvoon yhteiskunnallisissa, poliittisissa ja taloudellisissa asiayhteyksissä, jos sun mielestä meillä kaikilla pitäisi olla yhtäläiset oikeudet sukupuoleen katsomatta, niin surprise, sä oot feministi, tervetuloa mun sisko tai veli, kumpi sä ootkaan, tai et samaistu kumpaa sukupuoleen, ja joka tapauksessa, come at me, cause you're my sister. Ja vielä mä voin sanoa, että feministi tosiaan ei ole semmonen asia kuin niinku, että voi olla tai ei oo. Joskus mä oon feministi silloin, kun se hyödyntää mua. Ja sitten kun mun pitää oikeesti olla vähän kimppuran tässä tilanteessa ja nostaa mun ääntä silloin, kun sillä on aihetta, niin silloin mä en oo feministi, koska pitää poistaa mun mukavuusalueelta. Ei! Se on niinku elämä. Joko sä oot elossa tai sä oot kuollut. Joko sä oot feministi tai sä et oo feministi. Että siinä ei oo semmoista vihannisvaihetta, joka on semmoinen rajamailla oleva tila. Mutta tää oli tää mun aihe. Tää oli tää mun videon aihe. Toivottavasti nautit, jos tykkäsit. Pistä peukkuu, pistä seurantaan. Ja ihan saa mitä ajatuksen herätti. Mä haluan todella paljon nostattaa keskustelua. Laita sinne kommenttikenttään tai laita mulle viestiä muuten. Se olisi tosi siistiä. Kiitos, katsoin tää pitkälle.